This is homemade pad thai made by me. Amazing. Tein tänään pad thaita jääkaapista löytyvistä aineksista. Ensin pilkotan kanasippulia ja valkosippulia. Kanaa saa kunnon mausteet kylvyyn ja hielonnan. Sitten ensin otetaan värikäs tarjoitin täynnä vihanneksia, muunia, pappuja, sieniä, puuroa ja kaalia. Ja totta kai sellainen pad thai kastike. Pannulla ensin valkosippulia tiristämään, perään sippulit, puurot ja sienet. Seuraavaksi kaali ja herneet ruskistuvat. Munat rikotaan ja niistä tulee hetkessä kuohkea munakokkeli. Nudelit uivat muunien joukkoon ja päälle lorautetaan taianomainen kastike. Sitten kaikki ihanat vihannekset yhdistetään nudeleiden kanssa. Kana saa oman luksushoitonsa airfryerissa. Päälle vielä rippaus itse tehtyjä chililastuja. 2 rasiaan pakataan pad thaita asiakkaalle ja loppu jää meille. Täydellinen pad thai ilta omassa keittiössä. Kokeilemisen arvostaa!